Hyvää iltaa. Viime vuosisadan alkupuolella Argentiinasta Buenos Airesin esikaupunkialueelta lähti leviämään kohti Eurooppaa ilmiö, joka orjuutti kansat ja valtiot yksi toisensa jälkeen. Aluksi se levisi argentiinalaisten muusikoiden ja tanssijoiden avulla nopeasti. Harva pystyi sitä vastustamaan, koska se sulautti itseensä kunkin kulttuurin erityispiirteet. Kun räyhäkkyydestään tuttu huumorikansa saksalaiset olivat leikanneet tältä epidemialta kaiken kepeyden ja vivahteikkuuden, niin suomalainen jylhä metsäkansa oli täysin polvillaan. Lisäsimme rokkaan aimoannoksen synkistelyä, ehkä ripauksen venäläistä romanssia, niin siinä se oli. Virallisesti tango saapui Suomeen 2. päivä marraskuuta 1913. 8 päivän kuluttua suomalainen tango täyttää 90 vuotta. Sateen tango. Liukasta. Untomono. Ja Reijo Taipale. Onko liukasta? Se on kyllä mahtava taivutus. Mikä ihme tangossa suomalaisia kiehtoo, kun siitä on tullut kansan hulluus jo? Et nyt mennään niin kuin mielipuolisella puolella jo tangoon nähden. En tiedä, kai se on nyt justiin tämä tekstin kerronnallinen puoli, että sieltä voi itse kukin omille tunteilleen vastakaikua. Se on aika selkeä, aika helppo ja siinä on sopiva nopeus siinä rytmissä. Ei vaadi hirveätä nopeutta jaloilta, mutta ei myöskään valtavaa tasapainoa, että pitäisi kauan aikaa seistä niin kuin English-valssista tai muuta. Se on helppo, se on kuin kävelis. No, minua ainakin henkilökohtaisesti se tango sillä lailla juontaa juurensa justiin tänne nuoruuteen, että kun oli hiljainen ja ujo kaveri eikä uskaltanut juuri naisille silmiin katsoa ja jutella, vaan pystyt sitten tanssiin hakemaan ja viemään sitten likeltä ja sitten tunteella pelaamaan siinä, siinä kun laulusanojen mukaan yritti tanssia sitten ja viestittää sille tytölle sitä, että tämä on kivaa tämä homma. Ja se mun mielestäni perustui siihen tunteeseen, mikä siinä tangossa pystyi sen saavuttaa semmoisen naisen kanssa semmoisen läheisen tunteen siinä. Se on vahva tunnetila, kun tanssii tangoa, niin siinä on ne viilikset tosissaan ja siinä tuntee sitten se daamin läsnäolon, varsinkin suomalaisessa tangossa ote on hyvin läheinen, niin se tuntee sen daamin läsnäolon että koko ajan siinä. Että siinä on koko kropalla kontakti, niin kyllä se on ihan semmoinen oma juttu. No sanotaan, että suomalaiset on ottaneet sen itselleen, tai sitten tango on ottanut heidät. Se oli juuri tämä varsinkin sotien jälkeen, tämä pikkusen marssimainen rytmi ja tämä, että se on vähän miehekkäämpi, koska suomalainen mies varsinkin sotien jälkeen niin sellaista enemmän korostettiin ja arvostettiin sellaista maskuliinisuutta. Siellä on mies tangossa ja se vie, näyttää suunnat, daami seuraa. Daamilla on tietysti hirveän tärkeä tehtävä siinä asiassa, mutta että siellä on roolijako selkeä, että siellä on mies ja nainen on nainen ja nainen antautuu vietäväksi. Korostan, että jos ei se nainen antaudu vietäväksi, niin ei sitä voi viedäkään. Kyllä se on tehty suomalainen tango niin tuommoisesta tunteesta ja kaihomielisestä melodiasta ja unelmista ja näistä haaveista, odotuksista. Pettymyksistä. Pettymys on se on oikein todellinen juttu, että sitä pettymystähän tulee melkein harvan sen tangon, siellä jätetään ihmisiä ja petetään.
valitettavasti se ei ole semmoista iloista eikä semmoista rillumarei-musiikkia, vaan se on semmoista jykevää, puhuttelevaa tangoa. No, se on se rytmi, joka on helppo toteuttaa. Eli helppo naisen seurata. Se on 4/8 tahti siinä. Vaihtoaskel tulee silloin, kun sen tietää tulevan. Ja tästä taulusta tulee nyt ihan susi. Oi joku. Mä en osaa tehdä, mä en osaa piirtää. Kun esitätte tangomusiikkia, muuttuuko tunnelma tanssilattialla? Mitä siellä tapahtuu? No kyllä mun mielestäni kyllä se vähän läheisemmäksi niin tulee. Kyllä siinä vähän enempi poski poskea vasten painellaan silloin ja ikään kuin kuunnellaan enemmän. Se on aika noin merkille pantavaa, että sitten tanssitaan ja en tiedä haaveillaanko siellä jostain tai ei, mutta ainakin se kuuntelulinja on vähän toisenlainen kuin monissa muissa vähän nopeammissa kappaleissa sitten taas. Nuorena poikana minä törmäsin nuoreen tyttöön Hietasaaressa. Saattoi muuten olla tango, mikä ensimmäisenä tanssittiin. Ja Jorttumestarissa tavattiin 11 vuotta sitten reilusti ja siellä oli tunnetusti hyvä tanssimusiikki siihen aikaan. Että paljon tangoja, tietysti muutakin musiikkia välillä, mutta että sen näkee joka paikassa, kun tango tulee, niin lattiat täyttyy. Onhan se ollut 60% jopa avioliitosta on solmittu, niin on tavattu tanssipaikassa ensin. Silloin ennen vanhaa varsinkin, kun jos halusi jonnekin lähteä, ei ollut mitään pupeja eikä noita kaljakuppiloita, vaan se oli mentävä tansseihin, jos halusi niin nähdä muita nuoria ja samanikäisiä ihmisiä. Niin ei ollut muita paikkoja. Silloin oli ainut vaihtoehto opetella tanssimaan. Mutta oli se hyvä, että poika voi ottaa hartiosta ja vyötäröstä kiinni ja näin. Se oli ainoa tapa, että voida koskea. Sillä on suuri merkitys ollut myös meidän kansamme tulevaisuudelle. Lisääntynyt on kansa, mutta nyt vähemmän taas. Ja pitäisikö palata vanhaan? Ha! Voi joku. Sormia en kyllä piirretä. Joo, mä voisin kyllä antaa ihan selkeästi vihjeen nuorille miehille tuossa, että se on aivan varmasti niin kuin opettelevat tanssimaan ja jonkin verran pystyvät viemään tangoa, niin se on, seuralainen on varmasti taattu. Nytkin liikoja lupaile. Kyllä, mä lupaan sen aivan varmasti, että mä olettaisin näin, että selvinpäin tansseihin menemällä, niin sieltä löytyy se vaimo. Kyllä mä oon urani aikana kanssa, tässä 50 vuoden aikana, niin aina joskus silloin tällöin kuullut, että sen ja sen kappaleen aikana se silmäpari on sieltä joukosta löytynyt ja siitä on tullut totta siitä tarinasta. Kyllä se on niin, että varmaan se mitä laulaja siinä laulaa, niin siinä tanssiessa, niin
niin nainen hellässä otteessa, niin kyllähän tavallaan niin kuin mies kertoo tavallaan sitten sanomatta mitään, niin sen mitä naiselle pitää sanoa. Että mitä naiselle pitää sanoa? No niin, että lemmentuskaa ja rakkautta ja ihanaa ja ikuista ja sellaista, mitä nainen mielellään tietysti kuuntelee. Rakkautta, rakkautta. Että tämmönen. Kenelle tai minkälaiselle ihmiselle te määräisitte tangoa lääkkeeksi? Poppareille. Jos ne hidastas vähän se ja koittaisi sovittaa välillä näitä räpinaskeleita vähän näihin tangon kuvioihin. Ai ja kun apinat innostuu jostakin, niin sehän on hip-hoppia. Ihan selvästi.